Miten niin muka Heidi ei ole raskaana? Siis mä itse tein raskaustesti ja sain siitä positiivisen tuloksen. No se on kieltämättä outoa. Kotitestit saattaa virheellisesti näyttää negatiivista, mutta harvoin positiivista. No voiko joku keskenmeno tulla ilman, että itse huomaa mitään? Voi, mutta tässä tuskin on siitä kyse. Kaikki viittaa siihen, että sä et ole ollutkaan raskaana. Eikä meillä ole muuta mahdollisuutta kuin ottaa yhteyttä poliisiin. Sitä se hullu vasta riehaantuu. Se paljastaa, että me tapettiin Korpi. Sitä tuskin ehtii löytää sitä ennen kuin se ehtii vahingoittaa jotakin meistä. Heti alussa pitänyt tunnustaa Korpin tappo ja ottaa se vankilatuomio. Sekin olisi parempi kuin tää loputon piina. Eikö se ole silloin uhkailu meidän läheisiä? Se yrittää ajaa Pepin yli. Peppi ei vastaa puhelin. Mihin me ollaan perheemme saatettu? Joku meistä voi pian kuolla. Hei, kukaan ei kuole. No mistä voit tietää, se ampui mua kerran? Meidän täytyy itse pitää huolta meidän läheisistä. Miten? Kirjastaja vainoo meitä milloin missäkin. Sillä on meihin täydellinen yliote. Pitää vaan pitää huolta, että kukaan ei niinku yksinään yhtään missään. Eikä me voi niin loputtomin tehdä. No eihän tääkään voi loputtomin tällaisena jatkua. Kai me sit vaan otetaan iisistä. Mä kehuin, että tällä kasvuvuodella lähti ainakin 10 vuotta pois. Ja sitten tää rouva kysyi multa, että saako hän itse valita miltä vuosikymmeneltä? Mun mielestä se oli ainakin tosi hauska juttu. No oli joo. Mikä vaivaa? Musta tuntuu, että mä en tuu ikinä raskaaksi. Sä oot vielä nuori. Sä ehdit saada vaikka kuinka monta lasta. No helppo sun on sanoa, kun sulla ei ollut lastensaannissa mitään ongelmia. Sä tiedät varsin hyvin, mikä mun historia äitiyden kanssa on. Toi oli sulta tosi itsekästä ja tahditonta. No anteeksi. Mä oon vaan ihan sekasin tän vauvakuumeen kanssa. Musta tuntuu, että kaikki mun ajatukset vaan pyörii tää asiaa ympärillä. Nyt mä vielä alan syyttää muita, vaikka tää on ihan mun omaa syytä. Mitä sä tarkoitat? No kai meidän pitäisi mennä johonkin tutkimuksiin, jos me ei edes voida saada lapsia. Onko Sergei tästä yhtä hajalla kuin säkin? No ei sitä tunnu kiinnostava. Hyvä, kun edes näen sitä kotona. Sä haluat tätä varmasti yhtä lailla kuin säkin. Mut pitäähän ihmisellä elämä olla. Ja sitä paitsi, jos relaa ja lakkaa yrittämästä, silloin usein tärppää. Kiitti kun saatoit. Vois mä tulla vähäksi aikaa vielä sisään? No, totta kai. Voitteko mitenkään mennä sun huoneeseen, kun meillä olisi vähän aikuisten asioita? Mene nopea. Tuolla häpännaamaisuus voi vaikka tarttua. Tekis mieli haastaa oikeuteen se raskaustestifirma. Törkeät johtaa ihmisiä harhaan tolleen. Ei siitä nyt kuitenkaan tullut mitään fyysisiä vammoja kellekään. No joo, mut henkisiä sattuu. Arstajat piti turhaan käydä läpi tommonen tunnemyräkkä. Sulla meni rahaakin hukkaan. En mä nyt sitä suri. Sä olisit oikeesti halunnut sen lapsen. Ja sä et mukaan olis vai? No kyllä mä nyt itekin jo valmistauduin saamaan se.